Lentokonehallien ovien etähallintaan tarvittiin uudenlainen ratkaisu, joka on helppokäyttöinen, älykäs ja skaalautuva. Päätimme kehittää järjestelmän, jonka käyttö ei vaadi logiikka-alan asiantuntijaa, vaan halusimme ratkaisun, joka on selkeä ja helposti hallittavissa ilman syvällistä teknistä osaamista. Yhteistyössä Wagon kanssa rakensimme ratkaisun, joka mahdollistaa hangariovien älykkään etähallinnan. Champion Door Cloud on pilviteknologiaa hyödyntävä älyovi-ratkaisu, jota voi käyttää myös mobiililaitteella. Lisäksi se mahdollistaa myös sujuvan yhteistyön paikallisten huoltoliikkeiden kanssa. Wagon kanssa tehty yhteistyö on mahdollistanut sen, että voimme tarjota kehittyneen teollisuuden älyovi-ratkaisun, joka on helppokäyttöinen ja luotettava.